No niin, iltaa. Ja nyt kello on 4. Mulla on tässä hyvin aikaa laittaa 1, 2, 3. Mulla on hyvin aikaa laittaa tässä pyykit kuivumaan nytte. Ja katsotaan, täällä on hanat jo päällä. Tai ei tarvi mitään muuta tehdä kuin laittaa tämä kiinni. Ja toi on tossa. Hana on auki. Hana ei vuona. Nyt lähdetään kattoon täältä, kun täällä lähdettiin päälle, niin toista kertaa. Sytytetään päälle tosta. Tossa on toi aika vielä, mutta mä painan tosta. Jos mä painan tosta. Tosta mä en voi painaa. Joku pystyn mä painamaan sitä nyt. Tonne tuli joku tonne ajankuva. Tonne. Mut pystyks mä nyt? Nyt mä en pysty tekemään mitään. Hei, kattokaa! Hei! Oi! Olisiko tossa hyvä aika? Hei! Kattokaa! Mitä sitä nyt tekee vielä? Olisiko siinä hyvä aika? Katsotaan, mitä se tekee. Eikö se tuli ajastettu tonne? Mä nyt sammutan tän pesukoneen vielä uudestaan. Noin, sit jos mä painan tosta. Olisiko toi hyvä? Katsotaan mitä tapahtuu. Mikään ei vilku täällä nytte. Nyt olisi ton verran aikaa, jos mä painan tosta. Vielä kerta. Noin, lähteekö se päälle, jos mä painan tosta? Lähtee! Joo! Jehei! Hienoo! Hei! Yes! Ei muuta kuin... Mä saan nyt pestyä hienosti pyykkiä ja... Ei muuta kuin nyt se piti lähteä pyykki, mä en tiedä sit toimiiks tää näin. Katsotaan mitä tapahtuu. Mutta... Ei muuta kuin... Pyykkiä kovaan pesuun. Toimii loistavasti. Toinen pesu uudella pesukoneella. Toinen pyykkipesupäivä. Toinen kerta, kun mä pesen pyykkiä. Ei muuta kuin mukavaa ensimmäisen joulupäivän loppuiltaa kaikille näihin kuvia tunnelmiin. Täällä pestään pyykkiä.